Monelle on varmasti tuttu tilanne, että on tullut otettua hieman liikaa ja sitten aamulla on kaamea krappe. Mutta tässä sinulle 5 vinkkiä, miten voit välttää tämän kaamean krapen. 5 vinkkiä krapulan välttämiseen. Numero 1. Älä juo liikaa. Monesti kun juot liikaa, niin se krapula tulee. Kun juot sopivasti, niin vältät tämän hienon krapulan ja sinulla on aamulla hyvä olo. Numero 2. Syö ravitsevasti. Kannattaa syödä ennen juomista, juomisen aikana ja juomisen jälkeen. Tämä auttaa tasapainottavan elimistöä ja sinulle ei tule niin helposti krapula. Numero 3. Juo paljon nestettä, alkoholitonta, vettä tai maitoa. Se tasapainottaa myös elimistöäsi ja sinulle ei tule niin helposti krapula. Tämä kannattaa muistaa varsinkin illalla tai yöllä, kun on juomiset juotu. Ennen nukkumaan mennessä kannattaa juoda paljon vettä. Numero 4. Nuku pitkään. Tämä on ehkä yksi parhaimmista vinkkeistä, mitä pitempään nukut, sitä pienemmällä mahdollisuudella aamulla sinulla on krapula. Vespa Bruce. Numero 5. Runkkaa. Ole mies tai nainen ja sano ei krapulalle. Ei, älä vihaa, siis